SonicPix on kätevä sovellus lyhyiden still-kuvia ja ääntä sisältävien esitysten tekoon. Ja mikä kätevintä, koko prosessin kuvista videojakamiseen voit tehdä mobiilisti. Esitykset kannattaa käsikirjoittaa ja harjoitellakin valmiiksi, sillä nauhoituksessa ei ole takaisinpäin kelausta, vaan koko homma on virheen sattuessa nauhoitettava uudestaan. Aloita uusi projekti koskettamalla plus-merkkiä. Anna nyt projektille nimi eli title. Kohdassa Description voit myös kertoa tarkemmin, mitä projektisi käsittelee. Aloita kuvien valitseminen kohdasta Add. Voit valita kuvat joko kamerarullasta tai ottaa ne samalla kun teet esitystä. Valitse nauhoituksen laaduksi Best, mikäli aiot viedä esityksen YouTubeen. Aloittaaksesi nauhoituksen, siirry kohtaan Record. Kun painat punaista ympyrää, nauhoitus alkaa. Voit pitää taukoja puheessa painamalla punaista ympyrää uudestaan. Takaisin kelaaminen ja yksittäisen kohdan korjaaminen ei kuitenkaan ole mahdollista. Jätä alkuun muutama sekunti tyhjää ennen kuin alat puhua. Näin varmistat, että mitään ei jää pois, kun esityksestä tehdään video. Jätä myös esityksen loppuun muutama sekunti tyhjää, jotta puhetta ei jää lopustakaan pois. Kun olet lopettanut, paina nuolta oikeassa alalaidassa ja tallenna tuotoksesi. Nyt se löytyy kohdasta Recordings. Jos haluat tallentaa esityksen videona, paina kohtaa Share ja Create Video. Nyt voit valita, minne lähetät videon. Kun haluat julkaista videon YouTubessa, anna tunnuksesi ja kirjaudu sisään. Nyt anna esityksellesi nimi, lyhyt kuvaus, hakusanat sekä kategoria, johon video kuuluu. Voit julkaista videon yksityisenä tai julkisena. Yksityinen video ei näy muille kuin sinulle. Mutta näitä asetuksia pääset muokkaamaan myös YouTubessa, kun video on latautunut. Voit vielä lähettää itsellesi linkin, josta pääset helposti katsomaan videotasi. Tämäkin video tehtiin mobiilisti SonicPix-ohjelmalla.